Juotava, mä kuolen. Haet sä vielä vai? Mä haen. Elikkä, tervepä terve, tuossa on Koodersin Joonas. Ja tällä kertaa me puhutaan, että mitä vattua on startup. Ja jos teitä ihmetyttää, että en kyllä yhtään tiedä mitä on startup, kannattaa tuosta videon yhteydestä, podcastin yhteydestä, Koodersin blogista käydä kurkkaamassa tämä TLDR-lyhyt versio siitä, missä me nyt selitetään ainakin pääpiirteissään, mitä se startup on, koska täällä podcastin puolella me nyt jutellaan meidän ajatuksia ja mietteitä. Moikka vaan, tuossa on Koodersin Miikka. Pitää mennä yhtä aikaa nyt sitten olla niin kuin Oona, Vana vaan. Ja tuolla on Koodersin Oona. Oonas. Ja tämä oli minun ääneni. Sekoitetaan kuuntelijoita. Tämä on kuulijoille hirmu selkeää. Minä olen nyt siis se Miikka, tämä ääni, tämä kova ääni, joka on, menee välillä liian matalalle. Minä olen minä. Miltä ääneltä Oona kuulostaa? Tältä. Moi Oona. Moi, mitä kuuluu? Hieman on nälkä jo, lounas aika kolkuttaa. Aikamala. Pidämme Oonaa nälissään täällä. Onneksi itse söin todella tukevan, mutta ei niin ravitsevan aamupalan, niin jakson pöhistä täällä menemään. Mutta nälkäisistä ihmisistä tulee mieleen. Me puhutaan tänään startupeista. Täydellinen aasinsilta. Me puhutaan yrittäjistä ja startup-kulttuurista. Se on se niin kuin nälkäisi ihmisryhmä tällä hetkellä. Se on kyllä ja ollut muutaman vuoden ilmeisesti. Nälkä kasvaa syödessä ja yrittäessä. Tunnetiloja. Itse asiassa mennäänpä tässä taas tähän oikein juurille tässä meidänkin podcast-kulttuurissamme, että osaatteko te sanoittaa sen, että missä te itse ekan kerran kuulitte niin kuin tässä startup-termistä yleensäkään? Tulee. Ja varmaan kuulin sen ensimmäisen kerran, kun olin täällä harjoittelussa ja sitten me lähdettiin kahtomaan jotakin startup-kilpailua, mikähän se Start me up varmaan, kun se ei täällä muita olla, ole. Joo. Niin mentiin vähän sinne kuulolle, että mitä kaikkea on kisassa mukana. Ja sitten siinä oli tämä, en valitettavasti muista enää henkilön nimeä, jolla sitten joka oli Koodersi ja lähestynyt nimenomaan näissä startup-asioissa. Joo, siellä aikanaan siis meidän tuote pääsi palkintosijoille, niin kuin meidän koodaama rakentama juttu. Ja itse asiassa niin, nyt kun muistelen, se taisikin olla näin, että silloin justiinsa Oona just sitten kyseli, että mikä startup, Miikka, mikä startup? Ja sitten oli, että ai niin, sekin on mahdollista, että sitä termiä, kun ei sitä yllättävän harvoin esimerkiksi kun ammattikoulussa ja näin, niin kuin, että kouluissa puhutaan siitä. Se ei niin kuin oppitunneilla suoranaisesti kyllä tullut meillä AMKissakaan edes vastaan. Ei todellakaan siis. Joka on aika jännä niin kuin koodiala huomioiden. Kyllä meillä nyt on alkanut tulemaan sähköpostia nimenomaan näistä kilpailusta ja drafteista ja näistä, että osallistukaa ja menkää tiedepuistolle ja sitä rataa. Se on kyllä ihan hyvä. Se on positiivista. Se on hyvää kehitystä. Koska mäkään en ollut kuullut mitään mistään aiheesta. Ja niin kuin, no se taas, että täällä Joensuussa asuneena, niin se Joensuun startup-skene, tai sille se startup-skene ylipäätänsä on ollut vähän omassa kuplassaan, että ei sitä varmasti niin kuin Joensuussa nyt vasta ehkä silleen tavan tallaajakin niin kuin niin, saattaa tietää sen. Massat, tein nyt ilmaan heittomerkit, lainausmerkit, ne rupeavat niin kuin tästä konseptista edes tietämään. Ja itsehän, mulla ei ole niin mitään hajuakaan oikeasti, milloin mä olisin siitä ekan kerran kuullut. Tai mulla ei ole niin sellaista pistettä aika-avaruudessa, mistä mä niin tietoisesti olisin kuullut sitä ekan kerran, mutta kyllä se nyt varmaan jossain on tullut vaan, kun on pyörinyt niin tapahtumissa ja tämmöisissä paikoissa. Mä veikkaan, että sulla on sama kuin mulla. Että se oli nimenomaan se, että ihan ekan kerran, kun rupesi vähän niin kuin tämä slushiluukutus tulemaan niin kuin joitakin vuosia sitten omiinkin fiideihin. Ja sitten niin just tuli se, että nimenomaan, että kun puhuttiin startup-tapahtumista, niin sitten niin tuli se, että joutui niin ihan urbaaniin sanakirjaan menemään sitten tarkistamaan, että mikä ihme on startup. Että minä olen kuullut vain mikroyrityksistä, pk-yrityksistä ja suuryrityksistä. Niin mitä vattua on startup? Jep.
Ja jotta teidän ei tarvitse käydä tätä samaa polkua läpi, niin me olemme nyt täällä. Tai no se meidän edellinen video on täällä, mikä teidän pitäisi olla jo kattonut, ja nyt nämä on niitä meidän mietteitä. Jep. Ja tuosta listasta vielä unohtui niin kuin kasvuyritys. Mikä onko se vielä omaansa? Se on joku omansa, mutta mä en tiedä kuinka virallinen se taas on, koska se on ymmärtääkseni kanssa vähän niin kuin usein tämmöisen niin kuin startup-nimitykseen niin kuin rinnastettava jollain tavalla. Ja se vähän niin kuin meni niin, että niin kuin startup voi olla kasvuyritys, mutta kaikki kasvuyritykset eivät ole startuppeja. Että se startup on vielä niin kuin semmoinen alakategoriansa. Oma lahko. Jep, ja niin kuin taas kasvuyritys. Ja se niin kuin kasvuyritys taas kuuluu kai johonkin tämmöiseen kategoriaan hemmettiin niin kuin niiden arvoyritysten ja joidenkin tämmöisten kanssa. Ja arvoyritys on taas vähän niin kuin semmoinen, että se ei välttämättä niin kuin enää kasva niin kuin se, siinä varsinaisessa meiningissä, vaan se, niin kuin, se vaan tavallaan jauhaa, tuottaa arvoa vähän niin kuin paikallaan, mutta ei niin kuin muutu tai evolvoidu silleen, kun taas kasvuyritys on no, yritys, joka kasvaa ja niin kuin kaikissa varmasti aspekteissa, että enemmän tuottoa, liikevaihtoa, jengiä palkataan ja ne skaalaudutaan vielä. Ja se on ehkä tähän startup-termi omasta mielestä semmoinen tärkeä ajatus, että tavallaan se syy, miksi niitä vasta nyt on tullut, niin on se, että aika lailla voi sanoa, että niinku vasta internet on mahdollistanut tämmöisen alagenren syntymisen ees, koska just startup-firmat, niinku, että se ei ole sattumaa, että ne lähes kaikki on niinku jotain juurikin verkossa pyöriviä palveluita. Ja se pointti just on, että kun ne on rakennettu hyvin ja se idea on hyvää, niin se, että sinä olet tehnyt vain yhden tuotteen, niin sitä voi silti yhtä aikaa käyttää sitten nimenomaan miljoonat ihmiset. Ja siitä se tulee niin kuin se pointti, miksi sitä sanotaan skaalautuvaksi. Että juurikin tämä, että sinne voi liittyä monta ihmistä, voi käyttää moni yhtä aikaa, mutta se, että hirmu vaikea niin kuin startup, joka rupeaa, no okei, se on huono esimerkki, koska on startuppeja, mitkä tekee myös niin kuin vaikka polkupyöriä tai potkulautoja tai muuta tämmöistä. Mutta just se, että jos se toiminta olisi, että meillä on tämä yksi potkulauta ja me vuokrataan sitä, niin se ei skaalaudu hirveästi, ennen kuin sulla on enemmän niitä potkulautoja. Mutta sitten just se pointti on tässä metaforassa, että koko planeetta voi käyttää sitä yhtä potkulautaa niin yhtä aikaa, että se on rakennettu sillä tavalla. Jep. Ja juuri sen takia niin internetyhtiö toimii, että kun potkulaudassa sun pitää rakentaa niitä fyysisiä potkulautoja, niin internetyhtiössä se on niin pilvipalvelussa jossain palvelimilla olevaa koodia, mikä niin kun voidaan antaa niin kun ihmisille käyttöön paljon pienemmillä kustannuksilla. Sinun ei tarvi rakentaa sitä aina uudestaan. Totta kai siis siinä aina tulee kuluja, kun hommaa skaalataan, mutta niin kun siihen se suhde, mikä on esimerkiksi kun internetyhtiö skaalautuu, sen pitää sijoittaa paljon, suhteessa paljon vähemmän rahaa siihen skaalautumiseen per niin kuin lisääntynyt asiakasmäärä kuin vaikka juurikin joku fyysisiä asioita tuottava laitos. Ja se on kyllä niin kuin, ja sehän on niin kuin tarvitaan enemmän tehtaita ja työntekijöitä tai robotteja sinne tehtaisiin jne. Pitää olla enemmän niitä keinoja. Mutta se on vähän, että startuppeja usein, niin kuin, että se on myös todella yleistä, että jotkut startupit asiakseen saattaa myös tehdä tätä, että ne nimenomaan lähtevät jonkun superison markkinajohtajan tarvitsemaa juttua tietyllä tavalla tekemään siinä toivossa, että sitten joku niistä markkinajohtajista ostaa sen pois, että ne saavat sillä tuotteella taas kilpailuedun sitten niihin muihin kilpailijoihin nähden. Niin kun, itse kun mä nyt muistasin, mikä ihme se oli se, oliko se nyt Varjo, vai mikä se oli nimeltä se suomalainen VR-maski? Mitkä tällä hetkellä niin kun se maksaa se maskit yli niin kun 15 tonnia each. Et ne ei oikein ole niin kun kuluttajaystävällisiä, mutta ne on tyylin niin kun maailman tarkimpia, ja nythän sen sitten joku iso firma osti pois, että ne saivat niin kun oman firmansa siiven alle sen kaikista parhaan markkinoilla olevan VR-maskin. Joo, usein niin kun näihinkin taas on niitä aika montakin erilaista niin kun alakategoriaa, voisiko sanoa, että mistä se ostava firma haluaa maksaa. Heidän kohdallaan se varmasti oli niin kuin patentit sun muut, että he ostivat puhtaasti sen teknologian kannalta takia, eikä minkään toimivien tuotanto
mekanismien tai tämmöisten, koska juurikin tuo, se firma ei varmasti tehnyt niinku hirveästi tuottoa, mutta heillä oli niinku, on se patentti, joka nähtiin, että se tekee järkyttävän määrän todennäköisesti tuottoa 5-10 vuoden päästä, kun taas se tapa, millä niitä pystytään toteuttamaan, on kehittynyt niin kuin kustannustehokkaaksi tai jotain vastaavaa. Ja tuossa ehkä on yksi hyvä esimerkki, että jos oikeasti niin kuin startup-kulttuuria haluaa tutkia lainausmerkeissä, on niin kuin siis se, että HBO on tekemä sarja Silicon Valley, niin antaa niin kuin todella mun mielestä niin kuin hyvin lähestyttävän tavan. Niin kuin, että sillä on hyvin lähestyttävä tapa kertoa, millaista se on ja mihin se perustuu. Siinä se ideakin on todella hyvä. Mä en tosiaan tiedä, että mä mietin, että mä käytän sitä esimerkkinä, mutta mä toisaalta spoilaan sitten sen ihan sarjan alun, jos mä mainin sen, että mikä siinä oli se hieno juttu. Teekö tähän nyt vaan laittaa sellainen, että skippaa spoilerin yli? No joo. Mä en jaksa, koska tästä oli se, no ehkä yksi hyvä esimerkki, joka on, ei spoilaa planeettaa, niin mennään sit sillä, niin en spoilaa toisille sarjaa. Kattokaa Silicon Valley, jos asia yhtään kiinnostaa, se on myös tosi hyvä sarja. Ja siinä on hyvin kerroksia, että jos olet ihminen, se on jo hyvä. Jos oot yrittäjä, siihen tulee vielä uusi leijeri siihen tarinan kerrontaan. Jos oot IT-alan yrittäjä kautta startup-yrittäjä, niin se on niinku, sit se on sulle oikein niinku kohdistettu. Ja siinä on niinku niin paljon kaikkia tasoja, että huhhuh. Mutta tämä malliesimerkki siis tuli mieleen Instagram, koska sehän meni niin, että se oli aluksi joku sovellus, missä pystyi tekemään niin kuin ihan kaikkea muuta. Niin kuin, se oli joku multimediasovellus, mutta sitten kun sillä oli just tullut älypuhelimet ja siinä oli suoraan sisäänrakennettuna siinä sovelluksessa, sä et pysty ottamaan kuvia ja niihin pystyi laittamaan filterin, niin sitten se olikin yhtäkkiä, että se sai ihan sikana lämpöä se ajatus, että voi ottaa kuvan, heti laittaa filterin niin kuin sillä puhelimella, millä se on otettu, ja julkaista sen maailmalle. Ja sitten ne veti täyden niin kuin suunnanmuutoksen, ne pyyhki siitä softasta kaiken muun pois. Ja sitten se perustui vaan siihen, että voi ottaa kuvan, jossa on filtteri. Ja ihmiset rakasti sitä, ja se räjähti niin kuin ihan täysin, että Instagramin moni nyt saattaa tälläkin hetkellä tietää vaikka hän nimeltä sitten tätä nykyä. Ei kukaan ymmärrä sitä Instagramina, se on Insta. Insta. Instaillaan. Ja just näitä, että tämä on niinku semmoinen aika yleinen, että just sä, niinku myöskin, että YouTube oli alun perin siis deittailusivusto. Ja sitten siinä oli yksi ominaisuus, että voit tehdä itsestäsi videon. Se oli niinku joku tämmöinen, se ei ollut niinku suoraan, oli se nimenomaan deittailusivusto. Mutta sitten se niinku lähti siitä, että ne lähtikin niinku parantelemaan vaan sitä, että miten se videon saa sinne mahdollisimman helposti, että niinku ihmiset laittaisi videon, että saapi nähdä, millainen tyyppi on, ja fuck yeah. Niin sitten se olikin silleen, YouTube on aika kaukana niin kuin seurahakupalvelusta kyllä nykyään, ainakin omasta mielestä. Kai sitä niinkin voi käyttää, mutta sitä ei ole siihen optimoitu. Eli just niin kuin tämmöinen on myös aika yleistä, että, se niin kuin, että joku firma tekee jotain niin kuin laajemmin, ja sitten se vähän niin kuin kunnolla startuppiutuu, kun se löytyykin se juttu, että tälle on kysyntää tälle osalle, ja sitten lähdetään niin kuin sitä viemään täysiä eteenpäin. Ja sitten mahdollisesti just tulee tämä, että se osa tehdään niin hyväksi, että joku isompi koneisto, mikä hyötyy sitä osasta, niin sitten niin kuin ostaa sen pois, että ne saa tehty taas sitä massiivista tuotteesta vielä paremman. Joo, ja tuo on niin kuin ihan semmoisena vinkkinä tuntuu olevan niin kuin yrittäjille ja startup-yrittäjille ja kaiken maailman tekijöille maailmassa, että se niin kuin kannattaa villisti pivotata mahdollisesti jopa sitä omaa alkuperäistä ideaa. Ei pidä olla liian omistautunut sille ensimmäiselle alkuperäiselle visiolle, vaan pitää rohkeasti niin kuin etsiä niitä uusia kanavia, niin kuin muokata sitä bisnesmallia periaatteessa, eli sitä tapaa, millä, mikä siinä sun ideassa voisi oikeasti olla se asia, mikä tuottaa sitä arvoa ja sitä rahaa niin kuin sinulle ja juurikin arvoa sitten niille asiakkaille. Koska niin kuin suurin osa varmaan tuommoisista todella menestyneistä startupeista on jonkun tämmöisen tarinan juurikin läpikäyneitä, että jos he olisivat vaan itsepäisesti jatkaneet sillä samalla uralla, missä olivat alun perin, niin eivät olisi onnistuneet niin hyvin ainakaan kuin mitä ovat nyt, kun ovat uskaltaneet niin kuin keksiä itsensä uudestaan siinä jossain välissä. Ja Apple on tuossa yksi hyvä esimerkki myös, että se on silleensä jännä etenkin niin kuin nörttien näkökulmasta täällä, että niin kuin se, että sehän alkoi niin päin muistaakseni,
aina hyvä sanoa muistaakseni, niin sitten jos muistaa väärin, niin ei kukaan suutu liikkaa. Niin se pointti oli nimenomaan, että aluksi se juttu just oli, että niillä oli nimenomaan se superior hardware. Ja se just oli niinku se niiden sloganikin silloin, että maksaa vähemmän, toimii paremmin, että fuck yeah, valitse meidät. Mutta sitten niinku, että se niinku kääntyi enemmän tyyliin siihen, että se jossain välissä tapahtui, että ne ei pysynyt rauhassa enää perässä, mutta sitten ne sai tehty markkinoinnin ja brändäyksen taas niin hyvin, että nyt sillä ei ole mitään väliä. Ne voi myyä vaikka siis kirjaimisesti tiiliä, missä on omenan logo, niin miljoonat ihmiset ostaa sen, koska se brändi on niin tehokas ja ne on tehnyt sen todella hyvin. Ja ne on panostanut taas niinku sitten teknologian ja niinku tehokkuuden sijaan vaan siihen, että se on niinku niin helppo käyttää, että sitä ei voi käyttää väärin. Ja se taas niinku on sitten purrut hyvin moneen ihmiseen ja sen takia se nyt on ensimmäinen triljardiyhtiö. Ja että näyttää kivalta, että kaikki laitteet ovat niinku sellaisia mauttomia ja hajuttomia valkoisia mötiköitä. Sille on löytynyt, niin kun, ne löysivät sen jossain välissä, ne varmaan kokeili tyyliin tähän kuin vähän designimman tuotteja sit sille, että kukaan ei yhtäkkiä niin kysele speksejä, ne vaan haluaa silittää sitä ja sanoa, että me ollaan omena täällä, jee. Ja sitten ne huomasivat, että hei, mitä jos pistetäänkin kaikki paukut tähän. Ja he tekivät fiksun pivotin, koska siinä on väkisin heillä joku pivotti tullut, koska se lähtötilanne on superior hardware, jota se ei enää ole, niin ne on taas tehnyt vähän niin kuin tälleen eri tavalla tietyllä tavalla sen pivotin, että se ei ollut niin kuin startup-pivotti, vaan se on lähinnä sen firman suunnanmuutos. Mihinkä nojataan? Hyvin semmoisista niin kuin insinöörimäisistä kovista arvoista tämmöiseen vähän niin kuin pehmeämpiin niin kuin käytettävyydellisiin arvoihin. Miltä asiat näyttää, miltä ne tuntuu. Niin kuin juuri. Ja kyllä se niin kuin, pakkohan se nyt on ainakin itse myöntä, että kyllä minä ainakin pidän kuitenkin, en omista yhtään omenalaitetta, mutta kyllä se, niin kuin, se designin niin kuin kaikilla aspekteilla se niin kuin minimalismiin niin kuin, ja tyylikkyys, niin ne on niin kuin seksikkäitä tuotteita. Näen sen, niin kuin, miksi ihmiset niitä käyttää. Juuri sen, niin kuin, että vähän niin kuin se, että I don't agree, but I understand. Jep. Tietyllä tavalla. Ja onhan siinä myös niin kuin kehittäjille taas sitten omia aspektejaan, koska siellä on kuitenkin niin kuin se pohja on hieman ehkä kehittäjäystävällisempi, voisiko sanoa, niin kuin komentoriveineen sun muiden kuin Windowsin kehitysympäristöt. Totta kai sekin nyt enemmän on siitä ehkä, mihin on tottunut day-to-day käytössä, mutta niin kuin, no, nämä on näitä asioita, mistä varmasti voisi pitää ihan oman podcastinsa. Mut toi on kyllä niin kuin, ja se on monesti tietyllä tavalla se, mä en tiedä, voiko sitä jopa rinnastaa tietyllä tavalla, että jos asiakseen perustaa startup-yrityksen niin kuin sillä ajatuksella juuri tässä aiemmin määrittämässämme merkityksessä, että se pointti on kasvaa isoksi ja myydä pois, niin se on niin kuin siihen käyttöön etenkin, niin se on kuitenkin hyvin lähellä niin kuin periaatteessa lottoomista, koska se pitää olla niin kuin, se kuitenkin vaatii vaikka moni kovan luokan bisnesmies ei sitä suostu allekirjoittamaan, mutta kyllä niin kuin yritystoiminta on yllättävän isolta osin kuitenkin kyse tuurista. Koska sekin, että vaikka on esimerkiksi hyvät algoritmit ja pystyy kohdennetusti mainostamaan esimerkiksi tuotetta tai muuten, niin siinä on silti se pieni tuurifaktori, että juurikin että se tavoittaa ne oikeat ihmiset. Ja se on niin kuin vähän kaikessa myös se, että voi olla vaikka miten hyvä tuote, mutta jos sitä ei osata markkinoida kautta, niin kyllä sitten tietyllä tavalla, että ei niin kuin vaan tähdet kohtaa sen kanssa, että se löytää oikeat ihmiset ja etenkin vielä oikeaan aikaan heidän elämässään. Niin sitten se ei välttämättä lähde vaan sen takia. Ja sehän on niin kuin näitä malliesimerkkejä tietyllä tavalla on siitä. Mä en tiedä, että onko se enemmän tässä taas niin kuin tuurikysymys vai strateginen kysymys, just niin kuin vaikka se, että tabletit, niin kuin nykyään ne tiedetään, nämä tämmöiset niin kuin pädilaitteet, niin Microsofthan julkaisi semmoisen paljon ennen Applea, mutta sitten niin kun, se oli vähän niin kuin just semmoinen, että maailma ei ollut vielä valmis semmoisille laitteille, ja sitten niin kun jossain välissä Apple vaan huomasi, että no jos me tehdään siitä just se kivan näköinen, ja siinä on se isompi ruutu, niin sitten se taas, että, ja he oli siinä vaiheessa tietysti jo hyvin vahvasti aloittaneet tämän brändäämisen, niin sitten se onnistui taas niin kun siinä, että se ei aina välttämättä ole sekään, että mä en muista missä tää tuli tää linkki, mutta eikö niistä tuli, oliko se Twitterissä mulla vastaan, että just niin kuin, että oli tullut puhelimen, mikä Graham Bell, joka puhelimen keksi, ja sitten se, että oli yrittänyt sitä jonnekin, johonkin, itse kun mä en muista, mihin se oli sitä yrittänyt tyrkyttää, ja sitten oli tullut vähän niin kuin vastaus, että
ei lähdetä tämmöiseen mukaan, että joku puhelin ei tule todellakaan yleistymään. Että niin kuin, miksi kukaan haluaisi kotiinsa erikseen laitteen, jolla voi välittömästi ottaa yhteyttä niin kuin, kylään toiselle laidalle, jos se vaihtoehto on vaan mennä sinne paikan päälle. Ja meillähän on niinku kirjeet olemassa, joita voi täällä hevosella kärrätä niinku ympäriinsä, niin sehän on paljon kivempi, kun se on semmoinen fyysinen asia tai jotain tämmöistä, niin voisi kuvitella. Tietokoneista sanottu ihan sama, että todennäköisesti ei tule toimimaan. No se oli siis internetistä yleisesti. Mulla sanottiin siis jumalan kautta niinku ammattikouluun asti, datanomilinjalle asti, että internet ei tule yleistymään. Vielä 2008 datanomikoulussa opettaja sanoo, että internet ei tule yleistymään. Niin se on vähän silleen, että on myös tahoja, jotka niinku ovat mahdollisesti jopa vain niinku muutosvastaisia suorastaan. Ei toimi meillä. Minun nuoruudessani ollut tämmöisiä, ei niitä halua kukaan. Sitten siellä joku onneton on kuunnellut, että oh damn, ja lähtenyt merkonomiksi sitten nyt miettiä, että mitä tuli tehty. Nyt miettii, että oh damn. Oh dog, nyt kävi näin. Miksi en äsken kirjoittanut sitä ylös, kun mulle tuli hyvä ajatus, mä unohdin sen jo. Ehkä se tulee uudestaan, yep, kun mä mainin jotain sanoja täältä. Mutta toi on myös niinku tommonen niinku jännä puori just niinku startup-kulttuurissa, että monella tavalla niinku, aina sanotaan niinku tästäkin, että rajoitteet lisäävät luovuutta, mutta sitten taas tää osuus, että jotkut tämmöiset niinku startup-ideat saattaa juurikin muuttaa niinku sitä, miten ihmiskunta suorastaan toimii. Koska just niinku Twitter on silleen tietyllä tavalla malliesimerkki, että koko alustan pointti oli vaan se, että sulla on 140 merkkiä kertoa sun idea. Oliko se nyt 120 merkkiä ihan alun perin? Oli se 140 taisi olla aina, se oli vähän lyhyempi kuin tekstiviesti. Niin sitten se, että se vaan niinku, kun ne oli aina väkisin lyhyitä, niin sitten se vaan niinku löysi yleisönsä. Siinä niinku puolittain kävi se tuuri, että ihmiset sai siitä sen kopiin silleen, että minä kun kulutan sisältöä, ne on aina tiiviitä, ja kun minä kerron jotain ulospäin, mun pitää pystyä se kertomaan aika tiiviisti. Esimerkiksi sille on ylimääräiset asiat niin kuin riisuttu pois. Tässä voit kommentoida samaan tyyliin sitä yhtä tätä niin kuin twiittiä tai ajatusta, sirkutusta, tai sitten sä voit vaan jakaa sen tai tykätä siitä tyyppisesti, niin kuin, ja that's it. Ja siitäkin oli, niin kuin, että jotkut on hyvin sitten taas juuri sitä luovasti kiertäneet tietyllä tavalla, että itse mä en muista taas kuka se oli. Se oli siis joku näitä Hollywoodin julkisuuden henkilöitä. Mutta ne käyttää Twitteriä silleen, että jos ne vastaa johonkin twiittiin, ne ensin niin ottaa sen twiitin ruudulle, ne kirjoittaa sen vastauksen postit-lapulle siihen viereen, ja sitten twiittaa valokuvan siitä. Ja sillä tavalla niin ne on ohittanut sen, että sen ei ikinä, että kun minä en saanut sitä asiaa, niin ikinä kerrottu 140 merkkiä, niin minä rupesin sitten tekemään tälleensä. Ja se oli silleen, niin kuin, oli ihan hauska, kun sitä feediäkin ihan katsoi, niin se on niin kuin, se hänen tyylisä, että se on niin kuin, aina se jumman ruudusta otettu ihan kameralla valokuva, jossa se postit-lappu vieressä, että tämä on minun vastaus tähän aiheeseen. No hetkellä, oliko se nyt, että sä voit kuitenkin kommentoida omaa twiittiäsi vai miten ne, niin, mutta on, kyllähän niitä näkee, niin kuin, että joku ihminen rupeaa oikeasti puhumaan jostain asiasta pitkän kaavan mukaan ja sitten se on vaan semmoinen. Se on nyt ketjutviittaamista niin, juurikin. Että sulla on niin kuin hirveä määrä perättäisiä twiittejä omassa seinässä tai sitten niin kuin kommentoit niin kuin se pääasia ja sitten sä rupeat kommentoimaan sinne jatkoa. Niin. Se oli ennen, mutta nythän se on noin vuoden päivät tai nuolla, että se on ihan, ne vaan rakensi suoraan sisään sen, että sä voit niin kuin ihan vaan painaa, että kirjoittaa vaan pidemmän ja se niin kuin chainaa ne niin kuin ihan jo integroidusti. Okei, joo, se on kyllä. Kuulostaa hyvin kyllä. Eikös nimenomaan WhatsAppilla ollut kanssa? Sehän ei aluksi kuulunut Facebookille, ja sitten Facebook keksi, että hei, ihmiset hän haluaa käyttää WhatsAppia, niin sitten. Juuri miten, näin. Niin. Eli se oli just, kun oli Facebookilla oli Facebook Messenger ja oli WhatsApp, ja Facebook yritti tyrkyttää, että hei, sun tarvii tehdä vaan Facebook-tili, antaa kaikki tietos meille, niin voit jutella kavereitteskaan. Ja WhatsApp oli silleen, että lol, anna puhelinnumero. Ja sitten, no, tämä on helpompi ottaa käyttöön ja kivempi. Ja sitten Facebook totesi vaan, että fuu, ei se juna. Ja päätti, että ostetaan WhatsApp, niin sitten me saadaan sieltä kaikki tiedot. Ja nythän se taitaa olla, että siinä on vuoden sisään nyt tulossa mainokset ja muut, eli todennäköisesti kaikki, annan tietoni sitten mieluummin venäläisille, eli rupean käyttämään Telegrammia. Kaikki, mitä Facebook koskettaa. On täynnä mainoksia. Se, että just että olisi edes kiva, niin kuin mikä aikaisemmin oli WhatsAppilla, että maksa siitä sen pari euroa vuoteen. Mutta nyt jos taas pitää vastaanottaa jotain mainoksia tälle, niin minusta se on hieman perseestä. Se on.
Mieluummin taas kerran totean sen, mitä olen aikaisemminkin todennut, että mieluummin maksaisin jostain tämmöisestä palvelusta, kun antaisin maksuksi omia tietojani. Mm. Tai katsoisin mainoksi. Ja se on vaan todella usein, niin kun, että yllättävän moni sitten tämmöinen startup-yritys yrittää esimerkiksi alkuvaiheessa näin niin kun nojata siihen mainostuloihin, mutta lähes poikkeuksetta se menestyy tietyllä tavalla paremmin ja varmemmin, jos se just niin päin, että tuotteesta maksetaan suoraan. Että se on vähän niin kuin semmoinen premium-tuote. Tai sitten just isä, että se on sitten joku tämmöinen Twitteri, joka sitten taas niin kuin pyörii taas sillä, että kun se pointti on sisältö. Se, että on alusta, jossa on sisältöä, on se tuote, niin sitten taas siinä on tietyllä tavalla loogisempaa, että siellä seassa vaan on mainoksia. Kun se, että sä niin kuin juttelet jonkun kanssa yksi on yksi ja sitten pamahtaa ruudulle, että nyt te olis pilkkihaalarit alennuksessa. Tule tänne, Jorman Pilkki ry. Hmm. Pahoittelut jollekin, jos teillä on Jorman Pilkki ry ja ette myy mitään siihen liittyviä asioita, mutta tulitte ekana mieleen. Kyllä se niin kuin WhatsAppinkin kohdalla Facebook, kyllä se siinäkin varmasti ei ostanut oikeastaan mitään muuta kuin sen käyttäjäryhmän, niin kuin käyttäjät. Mm. Se oli se asia, mistä he ehkä maksoi niin kuin omasta näkökulmastaan. Ja he pääsevät ehkä jossain välissä ilmeisesti nyt muokkaavat sitten sen, pilaavat senkin. Se on kyllä semmoinen, if you can't win them, do not join them, but make them join you. Buy them. Ja sehän oli myös yksi, että Instagramin alkuperäiset perustajat just taisi lähteä sitä yhtiöstä, kun Instagraminkin Facebook osti. Niin nyt ne lähti ne alkuperäiset, eli Instagramiin tulee tulemaan paljon enemmän mainoksia ensi vuoden alussa. Siis miten se on mahdollista, koska siellä on nyt tällä hetkelläkin aivan älytön määrä mainoksia. Mutta ne on tällä hetkellä, kun ne on feedin seassa, niin nyt se on lähinnä se, että se rupeaa olemaan joka kohtaan. Se varmaan rupeaa suunnilleen jotkut Instagram rupeaa itse tekemään ne kommentteja, että onpa hieno kuva rannalta. Mieti, jos sinulla olisi tämä Ultra Duplex Startup Master aurinkovarjo, niin et palaisi. Koneoppiminen. Tarvitsen extra double Dürchel aurinkovarjon. Tämä aihe on nyt hirmu huolestuttava, kun tästä mä yritin katsoa, että päästäänkö mä niinku mitenkään takaisin suoraan tätä aihetta selittämään, mutta musta tuntuu, että esimerkkien kautta puhuminen tässä itse toimii jopa parhaiten. Kyllä mä sanoisin näin kanssa. Mitä muuta on tämmöisiä niinku suomalaisia startuppeja? Supercell on ainakin tosi hyvä esimerkki tästä. Mm. No niin, pelifirmat yleisesti. Mm. Joo, ja kyllähän nyt niinku, nytkin vastaan silleen ruvettu Suomessa paukuttamaan vähän enemmän niinku pelifirmoihin silleen sijoittamista ja tämmöistä. Ja niitä on vasta mennytkin ehkä niinku julkiseksi tässä joitakin. Mutta Supercellillähän kävi juurikin tämä, että ihan siis silleen perusmobiilifirma. Ja sielläkin kannattaa itse asiassa, jos niinku pelifirman pyörittäminen kiinnostaa, niin firman CEO piti oikein loistavan puheen tästä GDC:ssä, Global Game Developers Conferencessa, vai onko se vaan Game Developers Conference, nyt lyö tyhjää, mutta niin anyways, siellä piti erittäin hyvän puheen niin kuin firman historiasta ja toimintatavoista, kannattaa käydä katsomassa, YouTubesta löytyy video Game Developers Conferencen kanavalta. Mutta niin, heilläkin juurikin kaiken näköisten mutkien kautta, niin taisi olla kiinalainen firma, joo, taisi ostaa niin kuin 51% firmasta. Paljon se maksoi siitä? Oli. En muista yhtään. Miljardeja, biljardeja, chiljoonia. Ihan hirveän kasan rahaa. How much did Chinese pay to Supercell? Chinese web giant announced on Monday that it is acquiring an 84.3% stake in the developer of popular mobile games Clash of Clans and Boom Beach for 8 Yhdysvaltain dollaria ja 60 senttiä billion. Ai ei, toi sun ai on rikki. 10 Yhdysvaltain dollaria ja 20 senttiä billion includes the purchase of. Mitä se lukee sieltä? Ole hiljaa. 10.2 miljardia.
10,2 miljardia. Tosi en tiedä, oliko tuo se oikea asia, mutta ainakin jossain välissä joku hongkongilainen firma on antanut sen verran Supercellille. No niin. Minä olen miettinyt, että niinku just joku WhatsAppkin, joka toimi ihan kivasti ja oli mukavaa tälleen, mutta sitten kun joku tuli rahan kanssa kysymään, että hei, myytkö sielus, niin myisittekö te sielun, jos teillä olisi niin hieno toimiva tuote, että Facebook kokee sen uhaksi ja haluaisi ostaa sen pois miljoonilla. Totta helvetissä. Miljoonilla. Se on, kyllä sitä niinku siis aktiivisesti joutuu ihan etenkin yrittäjänä miettimään, ja on se niinku tullut se vastaan, niinku, että etenkin kun meillä on ehkä tietyllä tavalla minun koodinatsismin johdosta niinku aika korkea rima sille, minkälaista koodia meitä lähtee pihalle. Niin sitten tietyllä tavalla se, että sekin väkisin kärsisi tuommassa tilanteessa, mutta kyllä se, jos joku oikeasti niinku tulee silleen niinku alumiinisalkun kanssa täynnä merkkaamattomia seteleitä ehottelemaan, että mitä jos lähet tästä toiminnasta, kävelet vaan pois ja otat nämä, niin kyllä sitä joutuisi ainakin harkihtemaan. On se kuitenkin, etenkin kun on niinku... Otat laukun ja laitat silmät kiinni ja katsot, kun meille vedetään huput tätä ja poistetua. Koska onhan siinä kuitenkin... Yritystoiminnassa on monesti ihmisellä kuitenkin myös pointtina, että sillä olisi kiva elää. Ja sitten jos pamautetaan niin kuin se tilanne eteen, että no, entä jos sinun ei enää tarvitsisi tehdä tätä yritystoimintaa, mutta voisit enemmän kuin elää. Jevi, siis en mä niin kuin, mikä ihme siinä, niin kuin, ei se, mä en näe sitä jotenkin edes kysymyksenä. Jos sä saat niin kuin siitä ihan pirusti rahaa, se todennäköisesti niin kuin, sä saat vaan lisää näkyvyyttä vielä siitä ja kaikkea. Sitten se on ollut vaan niinku ihan pirullinen kasa rahaa, jos sä tykkäät siitä, mitä sä teet, miksi sä et vaan perustaisi niinku uutta tavallaan parempaa tai uutta ideaa tai jotain. Elon Musk on tästä malliesimerkki. Ekana teki PayPalin, porukka oli silleen, että minä haluan PayPalin, ota raheita, mutta sitten se ei jäänytkään istumaan sen rahan päälle, vaan lähti pelastamaan planeettaa niinku kirjaimellisesti. Mm. Et se on niinku myös täysin se tapa, että se toki voi olla vähän erilainen pivottaus tietyllä tavalla myös. Että kyllähän niin kuin tietyllä tavalla Elon Muskikin on niin kuin nimenomaan sarja startup-yrittäjä. Kyllä juurikin. En mä niin kuin näe sitä, koska sä voit tehdä sen miljoonalla tavalla. Mm. Tai Supercell, ne myi 51% firmasta, mutta ne kirjoitti semmoiset laput, että ne sai täysin pitää niin kuin tavallaan sen ei täysin autonomisuuttaan, mutta siis jatkaa. Luovan. Niin, siis saa jatkaa samalla tavalla, saa itse tehdä itsenäisiä päätöksiä, ja sehän on niin kuin yleensä, siis sehän on idioottimaista, anteeksi Facebook, sehän on idioottimaista tavallaan mun mielestä ostaa firma ja yleensä pakottaa ne omat niin kuin arvot ja maneerit ja toimintatavat sinne firmaan, koska siihen on joku syy, että se niin kuin usein firma on toiminut. Ei se nyt niin alun perinkään. Niin, ei se nyt välttämättä ole huono asia, en mä nyt sitä sano joka keississä, mutta joku case Supercell, niin en minä niin kuin lähtisi koskemaan siihen, mikä toimii vähän. Niin kuin, ja jos se on tähän asti toiminut, niin se todennäköisesti toimii vaan paremmin, kun siihen ei liikaa koske, ja ne, he saavat itse ollaan niin kuin omatoimisesti kehittää sitä toimintaansa. Niin just, että sitä mieluummin niin kuin vaan enabloidaan sitä justiinsa, että niin kuin tehkää vielä enemmän ja paremmin sitä, mitä olette jo tehnytkin. Ja tämä on ehkä niinku se syy, mikä ehkä pitää sanoa, kun sitä ei vielä erikseen sanottu, mutta tämä on se syy, miksi niin usein sijoittajat, niin ne ei edes, niiden eka juttu, mitä ne katsoo, ei edes välttämättä ole se idea ja tuote, vaan siinä yleensä sijoitetaan niihin tyyppeihin. Mm. Ja sen takia niinku niin monessa paikassa, mitä itse pitkään mietin, kun just tommosia, jos haki niinku julkista rahaa tai näin, niin sekin on kääntynyt enemmän siihen, että siellä nimenomaan kysytään sitä, että mikä on se tiimi siellä taustalla. Ja mitkä on niiden tiimiläisten taustat, että mitä niillä on se osaaminen, mikä niillä on erikoistuminen, mitä ne tekee tiedettävästi hyvin. Ja se on niin kuin osittain ollut myös sitä niin kuin syytä, että kun alkujaan mekin tämän pöydän ääressä olevat Codersin founding people, niin oli just tämä, että kaikki teki vähän niin kuin kaikkea sitä mukaan, kun niitä heitettiin, mutta sitten sitä lähdettiin just tietyllä tavalla spesialisoimaan. Että esimerkiksi grafiikan puolesta, kun täällä on niinku kaksi yksisarvista pöydästä, jotka niinku osaavat koodata että grafiikkaa, ja sitten sitä lähdettiin enemmän kääntämään, että Vune tekee enemmän käyttöliittymäasioita, ja Oona tekee enemmän sitä niinku taiteellista puolta, ja yritysilmeitä ja muuta, mutta just, että ne eivät missään nimessä sulle toisiaan pois, mutta sitten se on niinku paljon helpompi myös niinku kertoa ulospäin, että meillä on tämmöiset spesialistit, koska ne on myöskin niitä kapeita osa-alueita grafiikkapuolella, mitä me taas tarvitaan sitten web-kehityksessä. Jep. Ja on siinäkin taas se viestintäaspekti, että
vaikka kaikki tekisi tarpeen mukaan vähän niin kuin kaikkea tarvittaessa, niin se on myös selkeämpää viestintää, että on tässä erikoistumisia, että ihan, ja se on niin kuin se ehkä yksi juttu, mikä on startupeissa aika usein, että sen takia sarjayrittäjät etenkin, ja niin kuin just tämmöiset tyypit, jotka ensin on yrittäjiä ja sijoittaa muihin, on a thing, koska myös sitten ne, jotka hakee sijoitusta, startup-yritykset, niin ne monesti ei välttämättä ota sitä rahaa ihan keneltä tahansa, vaan ne ensisijaisesti haluaa taas kerran tietynlaiselta tyypiltä, tietynlaiselta tiimiltä, jossa on joku tämmöinen rahoitusyhtiö, VC-fundi. Monet ottaa, mutta se ei ole välttämättä mitenkään kannattavaa, koska todella monet sijoittajat, siis sehän on myös ihan ymmärrettävä. Jos minä olisin sijoittaja, niin valitettavasti niin kuin voin ymmärrän täysin sen, miksi sinua kiinnostaisi, vaan juurikin se niin kutsuttu vertikaalinen skaalautuminen, eli niin kuin, että mahdollisimman nopeasti saadaan niin kuin tuotto firmalle niin kuin pystysuoraan käyrään niin kuin kaiken kustannuksella, vähän niin kuin, joka ei välttämättä ole hyvä asia sille firmalle, mutta se on todella hyvä asia sille sijoittajille, koska se saa niille omille, sillä omalle sijoitukselleensa taas sitä tuottoa sitten. Ja se on just sama, mikä tapahtui niin kuin ennen, niin kuin, että jo ennen tämmöisiä niin kuin startuppeja, se oli just se juttu aina, että firma saattoi tehdä outoja päätöksiä, koska shareholders, että se jossa pointti ei ollut, että mietittiin asiakkaan parasta, vaan niiden sijoittajien ja pomojen parasta, että millä, koska niitä kiinnostaa siinä firmassa vaan se, että ne pumppaa sieltä fyrkkaa, niin sitten ne pahimmillaan niin kun firma jo kääntyy siihen suuntaan, että ne vaan tekee fyrkkaa silläkin uhalla, että kaikki vihaa niitä, ja sitten tietysti monesti se vaan ei ole myöskään kovin sustainable, se ei ole kovin kestävää, siinä kun tulee sitten jossain vaiheessa se, että ei enää ole asiakkaita, kun ne on vaan kaikille ihan täysiä vattupäitä, vaan sen takia, että ne saisi rahaa. Mm. Eihän siis siinä, niin kyllähän on tuommoinen hallitsematon ja niin kuin voisiko sanoa äärikapitalismi on myös yksi niitä asioita, miksi niin kuin ihmiskunta on niissä ongelmissa, missä me nyt ollaan. Että se on juurikin ne niin kuin shakkilattiaisessa huoneessa olevat nahkatuolissa istuvat kissa sylissä siellä sikarin savussa ja hekottelevat niin kuin raha ja sielukirstujen päällä olevat henkilöt on niin kuin se ihmiskunnan saasta periaatteessa, joka niin kuin on aiheuttanut meidän planeetan nykytilan. Sehän meni poliittiseksi. siinä on totuuden siemen kuitenkin, että ei voi. Mutta siis ei se niinku taas semmoinen, kyllä minäkin niinku myönnän olevani siis siinä mielessä kapitalistinen ihminen, tykkään niinku mukavasta elämästä siis sillä tavalla, että kivempi se on asua katon alla kuin ulkona vähän niinku. Niin ihan siitä lähtien, että kyllä se vaan nykymaailma vaan toimii niin, ja sitä on paha lähteä muuttamaan, ellei halua lähteä sitten, niin, että he nyt lähdetään mettään. Hengataan vaan siellä. Mutta olen myös polkupyöräkommunisti ja niin edelleen, että niin kun, kyllä kaikissa ihmisissä on varmasti useita puolia. Ei se niin kun ole niin mustavalkoista aina. Polkupyöräkommunisti. Ja en omista autoa. Arvostan. Se on sellainen, että näet kadulla pyöräjä. Meidän pyörä lähtee. Sehän oli itse asiassa niin kun se hieno ajatus kommunismissa juurikin, että tuotetaan niin paljon asioita, että kenenkään ei tarvitse omistaa mitään, kaikki on yhteisomistuksessa. Ja kuulostaa niin hienolta paperilla, mutta niin kuin, sitten se, ei se vaan toimi ihmiskunnan kanssa, koska ihmiset on tyhmiä eläimiä. Itse käyttäisin termiä. Itsekkäitä eläimiä. No se on ehkä aika kuvaava. Minä olisin sanonut, että perseestä, mutta. No sitä minä tarkoitin, mutta vähän tunsin jo kiroilleeni liikaa yhden kästin täytteeksi. No välillä on ihan hyvä olla poliittisesti korrekti. Palaverissa on hyvä peli nimeltään poliittisesti epäkorrekti. Siinä oli ihan hauska. Pelannut. Voittaisin varmaan sen. Olen aika useinkin poliittisesti epäkorrekti. Oona, mitä sulla nyt on niin kuin päällimmäisiä tunteita tässä, kun mietin, että ollaanko me vaan puhuttu liian kovaa vai eikö ole vielä tullut semmoista niin kuin palavaa halua kommentoida? Ei, minulla ei ole oikein niin paljon ehkä niin kuin omaa kokemusta startup-jutuista, että löytyisi niin paljon asiaa, mutta no vitsi, voit hyvin kertoa niin kuin vähän niin kuin ulkoapäin, että mitä tunteita sulle vaikka niin kuin slussi tapahtumana herättää? No siitäkään nyt en oikein tiedä muuta, että te menette sinne ja olette siellä muutaman päivän ja tulette ehkä takaisin. Mutta
Ilmeisesti se liittyy jotenkin startuppeihin, sen minä tästä keskustelusta nappasin, mutta en minä sitäkään oikeastaan etukäteen niin hirveästi tiennyt. Niin. Oona on siis meidän startup-vastaava täällä. Jep. Kai te jäkin firma sitten jotain tekee ja kai te sieltä elossa sitten tuutte seuraavaan palsuun. Toimii. Mä oon henkkohta saanut nyt kyllä aika ehkä niin kuin objektiivisesti ihan liikaa, mutta omasta mielestäni ainakin tarpeeksi nyt kyllä avautua tästä niin kuin startup-kulttuurista, startup-meiningistä. Mä näkisin, että tässä tuli jopa ihan muutama ihan niin kuin asiaa kuvittava esimerkkikin, jotka ehkä auttavat selvittämään, miksi niitä on olemassa ja missä niitä on, mitä ihmeellisiä, missä paikoissa. Puhutaanko kuolemanlaaksosta? No, mennään sitten positiiviseen suuntaan. Niin oliko, se taitaa, onko se nimenomaan startup vai onko se myös yritystermi? On, se on ihan yritystermi. Pätee kaikkiin aloittaviin yrityksiin, mutta koska startup on yleensä myös aloittava yritys, niin pätee niin kuin siinä mielessä tähän aiheeseenkin. Kerrohan meille vuoden kuolemanlaaksosta. No kuolemanlaakso on... Onko se joku paikka? Se ei ole fyysinen paikka, se on ehkä semmoinen niin kuin yritysmaailmallinen kuvaus tämmöiselle ajanjaksolle, voisiko sanoa, joka on siis yrityksen alussa se pätkä ajasta, kun no startupien kohdalla yleensä kehitetään sitä tuotetta, ja koska se tuote ei vielä tuota tuottoa, niin sitä kehitetään jollain määrällä rahaa, mikä juurikin usein on sijoittajilta tai omista säästöistä tai jostain. Mutta juurikin jossain välissä se määrä rahaa loppuu, ja jos yritys ei ole siihen mennessä saamuttanut omavaraisuutta, niin no, yritystä on hyvin vaikea pyörittää, jos rahat loppuvat kesken. Ja tästä juurikin itse olin ainakin löysin jopa jotain numeroita ihan silleen, että niin kuin tämä on kuitenkin tämä on realiteetti, mikä kannattaa pitää mielessä, kun niin kuin yritystä lähtee pohtimaan. Ja se oli no, vuosittain Suomessa perustettu. Noin, tämä on itse asiassa 2017 lukuja, ymmärtääkseni, 4000-5000 yritystä, ja näistä 3 vuoden aikana kohtuulliseen kasvuun yltää vain 6-7%. Ja tämä siis 4000-5000 yritystä taisi olla, niin kuin, että ne ei ole edes startuppeja, vaan ne on ylipäätänsä yrityksiä. Ja niin, ja se on siis 3 vuoden aikana noin 300 yritystä. Et sinällään aika paljon yrityksiä, mutta taas toisaalta tosi pieni määrä firmoista oikeasti pääsee tämän kuolemanlaakson yli edes. Mm. Ja se ei ole siis helppo, ei ole mitenkään helppo juttu. Joo, sen kyllä niin kuin voin niin kuin kyllä todeta, että kyllähän sitä niin kuin siellä laaksossa kyllä pyöritti ihan koodersillakin, että oli etenkin ne alkuajat kyllä, että niin kuin siitä monesti justiinsa sanotaan, että niin kuin tämä ehkä niin kuin tämä kuolemanlaakso tietyllä tavalla liittyy myös siihen asiaan, mitä yleensäkin yrityksessä sanotaan, että sitä kun aloittaa tekemään, niin siinä menee niin kuin sanotaan just se, että 2 vuotta, että sitä yritystä vähänkään niin kuin edes paikallisesti tiedetään. Niin, ja tietysti se, että yritykseltä, josta kukaan ei tiedä, niin siltä harva myöskään ostaa, kun ei tiedä, että se yritys on olemassa. Että se on tietyllä tavalla niin kuin varsin loogista myös. Niin kyllähän sitä niin kuin oli pitkiä pätkiä, että itsekin niin kuin ihan silloin, kun vielä Coders oli yhtä kuin minä, että täällä kyllä niin kuin tykiteltiin ja oli hyvin pastapitoinen ruokavalio, ja niin kuin, että siinä ei niin kuin hirveästi juurikaan rahaa myöskään liikkunut, mutta se oli niin kuin, usko oli tarpeeksi vahva siihen omaan tekemiseen, ja etenkin se osuus, että kun itse rämmin niin kuin sakeli koulunkin fiksuna ihmisenä ilman lainoja, niin on tottunut olemaan persa auki valtaosan elämästään, niin se tietyllä tavalla on jo niin kuin valmentanut tähän yrittäjyyteen. Niin nykyään on tietysti paljon mukavampi, että on myös se optio syödä muuta kuin pastaa, mutta se on silti aika suosittu vaihtoehto. Ehkä mulla on nyt semmoinen Stockholm-syndrooma sitten niin kuin pastaruokien kanssa. Sä oot vaan niin kuin jumittunut vieläkin siihen. Ja ei se ole, niin kuin se ei ole huono asia, koska myös mitä olen lukenut ja kuunnellut ja näin, niin siis iso osa
onnistuneista yrittäjistä tai ylipäätänsä elämässä onnistuneista ihmisistä ei niin kuin osaa siis käyttää rahaa, niin osaa ymmärtää sen arvon, osaa säästää, säästeliästi elää, koska sehän on vähän... Se on ne, ei suuret tulot, vaan pienet menot. Juurikin näin, että se on, koska se kaikki... Meidän startup vastaavamme everybody. Niin totta muuten. Mä itse asiassa Onla taitaa olla nyt vaelluksessa. ei vaan. Mitä mä olin nyt sanomassa? Mä menin nyt ihan sekaisin, kun Onla laittoi niin päräyttävän viisauden tuolta. Niin siis se, että järkevä rahan käyttö. Siis sun pitää osata säästää tulevaisuutta varten, koska ne niin kun säästömuuvit ja rahalle tuolla arvon kerryttäminen, niin kun se on eksponentaalinen käyrä, että niin kun se... Ja nyt laitat rahaa säästöön, niin sä saat sen niin kuin ehkä vasta 10 vuoden päästä periaatteessa monistettua. Se pitää olla kauas katsoista toimintaa. Mutta jos sä elät koko ajan tavallaan leveästi kädestä suuhun kaikki sileeksi, niin no, sä todennäköisesti oot ihan tavallaan yhtä persaukinen tulevaisuudessakin, koska sä et tavallaan säästä järkevästi tai käytä rahaa kovin järkevästi. Ja se on ehkä vähän semmoinen... Niin kun tämä nyt on oma mielipiteeni, ei edusta Codersin näkökulmaa mitenkään, mutta se on vähän semmoinen ehkä nykyajan niin kun tämmönen elintasosairaudeksi, koska voisi sanoa jollain tavalla, että se on ehkä vähän, onko se näitä milleniaaliefektejä, että niin kun, mutta ei se, ihan niin kun hyvään suuntaan ollaan menossa, ja kyllä niin kun nuoret ihmiset on oikeasti nykyään ihan fiksuja, että ollaan niin kun myös takaisinpäin tulossa varmasti. Että. Ja tuo on kyllä just semmoinen, minkä itsekin tietyllä tavalla, no just se, että hirmu vaikea yrittää sivullisena tietyllä tavalla tästä asiasta myöskään puhua, kun on kuitenkin monet näistä niin kun listoilla löytyvistä asioista on rämmitty läpi, ja etenkin se, kun on tottunut niin kun olemaan valtaosa elämästään vähän tulonen, niin ja se on tietyllä tavalla, että se on niin kun se syy, miksi mua itseä on ihan hirmu pitkään kiinnostanut, että miten se tapahtuu, että etenkin jotkut lapset niin kun aidosti niin kun ymmärtää jos sen rahan arvon. Mutta se ehkä kertoo just siitä, että minkä takia esimerkiksi hirmu nuorille ei pitäisi antaa heti sitä korttia, vaan se pitäisi ensin olla käteisenä. Ja sitä pitäisi olla aidosti tavallaan semmoinen määrä, että se voi loppua kesken. Että niinku juurikin niinku tulee jo nuoresta pitäen se kuva, että tämä on tämmöinen ihan asia, ja niinku se, että tämä voi loppua. Kun taas se, että jos silleen skidin puhelimeen miljonäärivanhempi iskee vaan niinku PayPal ja luottokortit niinku kiinni, että ostele pelejä ja V-bukseja ja Fortniteen siitä, niin on kivaa. Niin se just, kun se ei ole mitään käsin kosketeltavaa se raha, se on vain juttu, mitä vaan sanotaan, että haluan olla parempi, niin kyllä semmoinenkin varmasti hyvin äkkiä, niin just, että se vääristää sen rahan arvon, ja sitten sitä ei niin kuin sillä tavalla osaa händlätä finanssejaankaan. Että. Ja vääristää sitä kautta varmasti niin kuin ihmisenkin, että kyllähän semmoinen se geneerinen niin kutsuttu, tämä taitaa olla vähän enemmän Amerikka-kohtainen niin kuin nimitys, mutta ne niin kuin trust fund kidit, joilla on vaan niin kuin juurikin joku erittäin rikkaiden vanhempien muutama biljardi laitettu johonkin sijoitustilille, joka no, on niin paljon rahaa, että se melkein jo niillä koroilla niin kuin ei tule ikinä loppumaan kesken. Niin, koroilla jo elää paremmin kuin suomalainen lottovoittaja. Jep. Niin, myös se, että silloin semmoisilla ihmisillä ei välttämättä ole ollut minkäänlaista haastetta koko sen elämän aikana, niin sitä ei myöskään varmaan ehkä kovin semmoinen vahva yksilö tule kasvamaankaan. Se varmaan harvoin semmoinen ihminen myöskään joutuessa vastoon käymisiä silleen kokematta, etenkään että niille sanotaan vastaan juuri mihinkään. Mm. Niin se on hyvin äkkiä silleen, että mennään yritykseen, että minä perustan yrityksen palkkaa ekaan työntekijä. Nyt tehdään näin. Entä jos tehtäisiin näin? Saat potkut. Yeah. Ei ole kiva. Tämä on niin kuin minun johtamistyyli tämä. Sitten varmaan saataisiin vielä niin, oma podcastikin, että mikä vatuttaa yhteiskunta. Tämä itse asiassa vähän niin kuin rupeaa pikkuhiljaa kallistumaan sinne suuntaan. Älä nyt, kyllä tämä vielä startuppeihin liittyy, kun puhutaan niistä nälkäisistä ihmisistä. Puhutaan niin kuin startup-omistajien lapsista, jotka on väärin kasvatettu. Mutta ei siis, kyllä se niin kuin varmasti monet tekevät ihan niin kuin hyviäkin valintoja. Ja niin kuin olen kuullut paljon siitä, että jos on joku yrittäjävanhempi tai joku tämmöinen niin tavallaan rikas perhe, niin tavallaan ihan asiakseen ymmärretään se ongelma, mitä saattaa syntyä, jos näin tehdään. Että niin meillä on kyllä rahaa joo, mutta potkitaan se mahdollisimman äkkiä pihalle täältä ja saa ihan omillaan pärjätä. Ja ehkä sitten joskus, kun se on joku 25 yli tai yli, niin voidaan vähän jeesata, jos se on niin kuin
saanut elämässään mitään aikaiseksi. Ja näähän on niitä, jotka julkiksilta etenkin on nähnyt aina niitä juttuja, että en aio, niin kun kuolen, niin en aio antaa lapsilleni mitään, että jos he niin tässä maailmassa selviävät, niin he itse hankkivat niin sen, että eivät saa niin isiltä nytten apuja. Mä en muista, että kuka se oli, oliko se just Robin Williams vai mitään, just niin näitä ihmisiä kaikkiaan, että on paljon, jotka sitten tekee sen tietoisen valinnan tietyllä tavalla oikein niin toiseen ääripäähän, että jep. Ja sehän oli, olikohan se Timesin tai jonkun Washington Postin tai jonkun niin kuin tosi pitkä tämmöinen oikein tutkiva journalismin niin artikkeli niin kuin Trumpin juurikin omaisuudesta. Mm. Ja kun hän on niin sillä niin kuin rakentanut sitä omaa brändiään juurikin sen ympärille, että self-made man ja minä olen itse oman imperiumini niin kuin pystyttänyt ja tämä on ollut aina se myyntipuhe, mutta siellä oli juurikin niin kuin kymmeniä tuhansia dokumentteja oikeasti tutkittu läpi ja käyty läpi, niin sekin oli siis saanut miljoonia, miljardeja niin kuin isukiltaan tavallaan. Oli niin kuin monta kymmentä, ellei sataa kertaa hän niin oli isukki ostanut hänet pois hänen huonoista niin kuin valinnoistaan ja näin päin pois. Että. Ja tuossa oli se tärkeä, niin kun, se oli, kun sitä kuulee jopa niin kuin ihan paikallisissa jutuissa, että, just se, että se Trumpin puolesta puhuminen, niin kun se, että, mutta se on kuitenkin siis menestynyt mies, että niin kun on sillä puolessa, mutta sitten se, että sitä jossain välissä yli sanoit, että se oli välillä, niin kun, onko yhä, että se ei ole yli ikinä tehnyt voittoa jopa niin kun koko äijä. Jep. Niin kun sitten, mutta just se tämä, että sitten kun isukki aina ostaa pois ja niin kun, että sillä, aina kuitenkin siellä tornissa asuskelee, niin tota... Kyllähän se varmasti voi niin kuin niille, jotka vaan ottaa sen at face value, että sillä oli ennen rahaa, kun se oli nuori, nyt se on vähän vanhempi, sillä on vieläkin rahaa, se tekee oikeita valintoja. Sitten niin kuin ei edes mietitä, että ehkä sillä vaan niin kuin on just siellä isukki auttamassa aika rankalla kädellä. Jep. Ja oliko se jopa niin kuin ensimmäinen Yhdysvaltain presidentti, joka ei ole niin kuin laittanut julkiseksi omia... niin kuin rahapapereita periaatteessa. Niin. Ja sit vielä niinku koko niin, Amerikan historian niinku aikana ensimmäinen presidentti, joka piilottelee omia niinku rahakikkailujaan. Ai että. Mutta ehkä, tällä mennään ehkä jo liian poliittiseksi nytten. Mutta hän on kuitenkin sarjayrittäjä myös. Se on kyllä. Tuleeko teille vielä jotain mieleen, mitä te haluaisitte tähän aiheeseen liittyen mahdollisesti kertoa maailmalle? Tai ihan vaan tämän pöydän ääressä oleville ihmisille, mutta koko maailma kuulee sen. Kerrohan vaan startup vastaavana. Niin se on vähän niin kuin rahat vai kolmipyörä kysymys, että niin kuin rahat vai tuotteen sielu. Monessa tilanteessa. Jep. Onhan voi tilata myös luennoimaan tästä aiheesta. Mutta kyllähän se niin kuin, siis rahalla sä myös voit oikeasti kehittää paremman tuotteen, eihän siitä nyt niin pääse mihinkään, että tullaan se sijoitusraha, se helpottaa nopeampaa skaalautumista, koska jos sulla ei ole rahaa, niin sä joudut niin kun juurikin tekemään sen pienemmillä resursseilla. Raha on vaan resurssi tietyllä tapaa, että siinä kestää pitempään tai se pitää jotenkin muuten tehdä huonommin kuin ilman rahaa. Se on myös kummallista, että ihmiset väittävät, että raha ei tee onnelliseksi, koska itse ainakin nautin niin kun rahan niin kun vaihto. Kun sitä vaihtaa niin kuin vaikka ruokaa, niin tuntuu hyvältä syödä kerran päivässä ainakin. Raha on kyllä. Mutta tuostakin itse asiassa on jotain, niin kuin, nämä oli, se oli kyllä joku amerikkalainen tutkimus. Meidän pitää tehdä muuten varmaan joku, mikä vatuttaa raha tai just joku elämä tai joku. Vaihtotalous. Mutta siis tästä, että niin kuin, oliko se nyt juurikin joku, kun piirretään siis käyrää, siinä oli siis niin kuin, laitettu, niin kuin mitattu ihmisten onnellisuutta suhteessa siihen, paljonko he tienaavat vuodessa. Ja siinä oli ihan selkeä korrelaatio, että tietyn pisteen jälkeen niin kuin se onnellisuuskäyrä nousee todella jyrkästi, sitten jonkun tason jälkeen niin kuin se vähän tasoittuu, ja sitten se kuitenkin nousee koko ajan, kunnes sitten tietyn pisteen jälkeen se niin kuin lisäraha ei innosta suhteessa niin paljon sitä onnellisuutta, mutta on se ihan ymmärrettävää, että siitä, jos sulla niin kun, vaikka juurikin miettii niitä opiskeluaikoja, kun sä niin kun oikeasti elät, varsinkin jos et ota lainaa, niin sulla ei ole juurikin rahaa, sä siis elät monta vuotta syömällä pelkkää makaronia ja puuroa, se ei ole, ja sulla ei ole, niin kun, sulla ei ole rahaa käydä missään, sulla ei ole rahaa tehdä mitään, kaikki rahat menee aika lailla siihen, että sä saat pidettyä sen katon pään päällä ja
itsensä niin elossa. Niin, energiaa ruumiin sisällä sen verran, että sä pystyt niin kuin nousemaan sängystä ylös. Niinhän se nyt silleen, totta kai se taas on, kaikki on suhteellista, se on, monilla ihmisillä on paljon huonommin asiat ja se pitää aina muistaa. Mutta myös sitten, kun tulot rupeavat kasvamaan, niin voisiko niin kuin sanoa, että ihminen pääsee myös toteuttamaan itseään enemmän, koska on niitä pelimerkkejä, millä sitä tehdä. Mm. Ja tietyn pisteen jälkeen taas niin kuin vaan se ylimääräinen ei myöskään niin kuin tuo ehkä niin paljon sitä onnellisuutta, vaan sen jälkeen se onnellisuus taas löytyy niistä ihmissuhteista ja kaikesta muusta mahdollisesta, mitä sulla on niin kuin aikaa ehkä toivottavasti harrastaa. Ja minä vihaan siis ihmisiä. Minä olen introvertti, mutta jotkut siitä varmaan tykkäävät. Pitäisikö meidän nyt näihin niin kuin tämmöisiin motivaation onnellisiin sanoihin nyt pistää tämä paketti? Tämä oli meidän ajatuksia ja mietteitä startupeista. Ja vähän siinä kaikesta muustakin. Ja asioista, mitkä liittyy ainakin muutaman askeleen päähän. Käsitteistä, jotka ovat samalla planeetalla. Keskustelua aiheesta ja sen rinnakkaisjutuista. Tämä oli siis Mitä vattu on startup. Me ollaan Coders. Me aina tykätään pysyä aiheessa. Me ei voi olla siinä kovin hyviä. Heippa. Hei hei. Pysin kivan ääni. Bändi pystyy.